Venäläisnuoret ovat tänään osoittaneet mieltään Helsingissä. He vastustavat neuvostovaltaa arvostelevien uutuusteosten esittämistä kaupungissa. Nuoret kuuluvat kansallismielisiin Naashi- ja Yövartijat-järjestöihin. Viron suurlähetystön järjestämässä seminaarissa pohditaan Viron neuvostoaikaa. Tapahtumaa vastustava mielenosoitus jäi vajaan 20 hengen kokoiseksi. Paikalla oli muutama Naashi-nuori sekä virolaisen Yövartijat-järjestön edustajia. Helsinkiin kokoontuneet antifasistiset järjestöt vastustavat sitä, että historiaa tulkitaan vain yhdestä näkökulmasta. Tapahtumapaikan ulkopuolella kourallinen ihmisiä kokoontui vastamielenosoitukseen vaatimaan virolaisille oikeutta käsitellä historiaansa. Naashi-järjestön hampaissa ovat Baltian maat, joiden hallituksia syytetään historian vääristelystä ja fasismista. Viron ja Latvian lähetystön järjestämistilaisuuksessa kaupungilla tänään on tarkoitus levittää tällaista hyvin yksipuolista historiakäsitystä, joka on myös sisällöltään tämmöinen muukalaisvastainen ja rasistinen, siis Venäjävastainen ja venäläisvastainen. Ja kysymys on tämmöisestä, voi sanoa, niin kuin rasistisesta propagandasta, ja sitä vastaan tietysti taistellaan täällä useamman kansalaisjärjestön voimin. Naashi- ja Yövartijat-järjestöjen edustajat esittävät yleisesti hyväksytystä käsityksestä poiketen, että Neuvostoliitto ei miehittänyt Viroa toisen maailmansodan aikana.